Kosminen yksinäisyys portaalla nuori on varsin haavoittuva. Hän alkaa kääntyä ikään kuin sisäänpäin. Hän alkaa pohtia omaa identiteettiä, omaa erilaisuutta, omaa yksilöllisyyttä. Mikä minä olen? Mikä minusta tulee? Tuleeko minusta aikuinen, jonka täytyy todellakin päättää oman elämän suunta ja kohdata kaikki asiat yksin, tehdä omat ratkaisut yksin? Mitä mä elämältä haluan? Kaipaisi, että joku olisi lähellä, joku ymmärtäisi, tuntisi samoja tunteita, mutta samalla kokee, että on kuin muurin takana. Kukaan ei ole koskaan ymmärtänyt minua. Kaikki muut vetää jotain rooleja, kaikki muut on itse varmoja. Juuri silloin, kun vanhempiakin eniten tarvitsisi, niin he vaikuttavat, että he vetää jotain rooleja. Heillä on omat vaikeudet, he puhuvat ihan vierasta kieltä, he on eri planeetalta. Että niin kuin tosi epistä, että hekin muuttuu just nyt, kun mä tarvitsisin heitä eniten. Nuori voi olla hyvin vähäpuheinen ja vetäytyvä, hän on paljon omissa oloissaan, pohdiskelee. Saattaa tykätä tämmöisestä skifistä, että ihan kiva lukea, että joku muukin on tullut vieraalta planeetalta ja silti pärjää ihan hyvin. Eli se oman omituisuuden kokeminen ja yksinäisyyden kokeminen voi olla aika massiivista. Vähän niin kuin yksi vieraalla maalla. Tämmöinen nuori voi olla myös hyväksikäytettävissä, koska hän helposti voi lähteä seuraamaan jotain vahvaa johtajaa, joka sanoo, että hän tietää, miten elämässä mennään. Ja sillä tavalla lähtee vähän väärillekin poluille. Nuori tarvitsee keskusteluja. Erittäin paljon puheyhteyttä siihen vanhempaan, vaikka onkin itse juuri hankalimmassa vaiheessa. Hän pohtii isoja asioita ja arvoja, ja se tieto, että tämmöinen vaihe on, tästä pääsee yli, ja se, että aikuinen on koko aika tarjolla, on tärkeää. Vaikka helposti aikuinen huolestuu, että mitä nyt on tapahtunut, kun sä et enää puhu mulle, ja mikä hätä. Täytyy olla sensitiivinen sen oman tunteensa kanssa, ettei kuitenkaan tunkeudu liikaa nuoren elämään, mutta ei jätä yksin. Myös se vertaaminen, kateus, katkeruus. Kaikilla muilla näyttää olevan täydellinen elämä. Miten vaan minä olen näin huono tai epäonnistunut tai pihalla, niin voi olla aika rankka tunne. Eli kukaan ei ole täydellinen, tästäkin vaiheesta voi selvitä, sen tiedon se nuori tarvitsee.